Olen Vesa Mäkinen ja työskentelen ohjaajana Helsingin vastaanottokeskuksen Punavuoren toimipisteessä. Minun tehtäviin kuuluu erilaiset vastaanotto- ja majoittamiseen liittyvät asiakkaiden neuvonta ja yhteydenpito muihin viranomaisiin ja niin edelleen. Vedän myös alkuinfoja, perhetapaamisia ja huolehdin asiakkaiden siirroista toisiin vastaanottokeskuksiin. Tyypillistä työpäivää meillä ohjaajilla ei ole ja aamulla ei useinkaan tiedä mitä päivä tuo tullessaan. Työpäivän aikana ehtii toimia kuljettajana, auttaa lapsia läksyissä, toimia siivoojana ja välillä myös riidan selvittäjänä. Silloin kun tämä korona-aika alkoi, niin työskentelin vielä Joutsan vastaanottokeskuksessa ja tuli paljon rajoituksia ja asiakkaiden kaikki tapaamiset peruttiin. Silloin jouduttiin keksimään erilaisia aktiviteetteja asiakkaille. Omatkin työpäivät koostuvat hyvin paljon lentopallon ja jalkapallon pelaamisesta asiakkaiden kanssa. Kentän laidalla oli useita asiakkaita kannustamassa ja odottamassa omaa pelivuoroa ja yhteishenki oli käsin kosketeltavaa. Meidän työyhteisössä parasta on se monipuolisuus ja yhteishenki. Punavuoressa on kiva olla töissä, koska ihmiset tekee työtä vastuullisesti, työhön kuuluu huumori sopivassa suhteessa ja asiat hoidetaan niin kuin ne kuuluu hoitaa.